se nimi on Jonno Loks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video aiheena on Jonnon oma joulukalenteri unboxaus luku 11. Hetkonen. Tuossa. Miten tätä kuuluu avata? Jouluaatto vai lähenneen? Kova vauhti. Kuka odottaa jouluaatto? Minä ainakin odotan jo. Minä aina jonotan jo. Oh, mun lemppareita. Soko Spons. Ja ensimmäinen tummelsnäksi. Olisiko tänään pikku patukkajoulu? Joo, ensi viikolla avataan 18, 19, 20. No, ensi viikon sunnuntaina tulee avattua 3-4 luukkuu putkeen, koska en mä vai niin avata silloin, jos toi viisaat ne hampaat
jäänten poisto kipoo vähän jäätäväni. Se on sitten tilatkaan kanavaa, se on moro. Joulupukki, joulupukki, voita portaa mannukki. Eikä takkaa paina selkää, käypä tänne, emme pelkää. Onko meille monen tuttu, kukkalokkiin kalvanuttu. Täällä on myöskin kirilapsen, kirkasilmälapsen. Joulupukki, joulupukki, valkopartaa vannoukki. Mitä iltaa joku sanne, täällä meidän jomotamme. Tervetullut meille aina, käypä tänne puuta paina. Tai jos leikkiin tahto tulla, kahta hauska palkkaa. Terve teille, kiitos, kiitos, kiitin lapsen, kirkka silmät, silkaaksen. Terve teille, joulukaisen, leikkiväisen, laulavaisen. Koska täällä ois niitä hetkiä, vaan on vielä pitkä retki. Kuusi luota, kuusi luokseen, mulla on matka suhteen luokseen. Joulupukki, joulupukki, valko kartaa vannukki. Vielä pieni hetki, vaikka onkin pitkä retki. Tässä tuomme sulle mettään, niin pois saa kuin lähde mettään. Sitten jaksaa pitkä tiesi, kulkea kuin aivomiesi. Oi loukki, ystävämme joulupukki. Kiitos vaan nyt, kenti lapsen, kirkka silmät silkahaksi. Tässä on meille muuttiaisen, pienet joulupukkiaisen. Kiitos sulle, oi loukki, ystävämme joulupukki. Taas kun päästään ensi joulu, tervetuloa meille kouluun. Hyvää joulua toivotaan Jon ja Loks, joulupettajaa 2022. Teille kaikille hyvää joulua. Jee! Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta teille kaikille. Tervetuloa!